Aina tasaisin välein aletaan puhua siitä, että koulujen pitää muuttua. Silloin on syytä palata kaikkein tärkeimmän peruskysymyksen ääreen. Nimittäin, mikä ylipäätään on koulun tarkoitus? No tietysti opettaa kaikkea niin kuin kirjoitustaitoa, äidinkieltä, kaikkea tällaista. Mutta myös, että sä muutenkin pärjäät maailmalla. No, koulun tarkoitus on tietysti uuden oppiminen, mutta tietenkin myös paljon muuta. Koulussa opetetaan oppilaille semmoiset perustiedot ja taidot, joita he tarvitsevat sitten jatko-opiskeluissaan, elämässään, työssä. Koulun tarkoitus on viedä sen yhteiskunnan arvoja, tapoja, joilla me toimitaan ihmisten kanssa eteenpäin niille ihmisille, jotka sitten tulevaisuudessa ottaa tehtävät omiin käsiinsä. Jos ajatellaan, että koulun tarkoituksena on antaa valmiuksia elämään, silloin on paikallaan pohtia myös sitä, miltä maailma näyttää esimerkiksi 10 vuoden kuluttua. Monet asiat pysyvät varmuudella ennallaan, mutta moni asia myös muuttuu ja usein arvaamattomalla tavalla. Työelämän asiantuntijat ovat yhtä mieltä siitä, että tulevaisuuden työelämän ja elämän ylipäänsä tärkeimpiä taitoja ovat halu oppia uutta, joustava mieli, luovuus ja kyky tehdä yhteistyötä. Pitäisikö koulun opettaa näitä asioita nykyistä enemmän? Kyllä se pitää tämmöistä laajalaista osaamista tavoitella siellä koulussa. Semmoisia valmiuksia, jotka toimii vähän niin tilanteessa kuin tilanteessa. No koulussa tulisi mun mielestä opettaa enemmän perustaitoja ja siinä, että otetaan toiset huomioon ja miten se oma arki sujuu, miten mä tuun toimeen toisten kanssa. Ja sosiaaliset taidot, kriittisen ajattelun taidot, kokonaisuuksien hallinta, ajattelun taidot, sitten tietenkin digitaaliset taidot ja viime aikoina paljon ihan aiheesta keskustelussa ollut empatiataidot ja kyky asettua toisen ihmisen asemaan. Kun me ei tiedetä tuosta tulevaisuudesta kovin paljon, silloin tavallaan niin kuin on kysymys siitä, että on tietysti ne taidot oppia uutta, mutta sitten pitää olla myöskin se asenne. Ja se asenne, josta me silloin puhutaan, niin se on nimenomaan niin kuin löytämisen uteliaisuus, se halu niin kuin päästä uusiin asioihin kiinni. Kaiken tämän päälle tulee digitaalinen murros. Tulevaisuuden maailma tulee varmuudella olemaan sellainen, jossa digitaalisuuden erilaiset muodot ovat isossa roolissa. Ensinnäkin mä sanoisin, että digitalisaatio missään nimessä voi olla sellainen itsetarkoitus. Ei koulussa eikä muutenkaan yhteiskunnassa. Sen pitää olla niinku pedagogisesti viisaasti mukaan otettu siten, että se hyödyntää aidosti oppimista. Mun mielestä se on ihan hyvä juttu, että on kouluun tullut näitä laitteita enemmän. Mut sitten on joitain asioita, joihin ei niinku mun mielestä, että niihin ei tarvitse sitä teknologiaa. Mä uskon siihen, että meidän suomalaiset opettajat kykenee niinku pedagogisesti viisaalla tavalla hyödyntää digitalisaatiota niin, että se hyödyntää oppimista. Suomalainen koulu on ollut usean vuosikymmenen ajan yksi maailman arvostetuimmista. Koulumme erityispiirteitä on esimerkiksi se, että maassamme ei ole juuri lainkaan huonoja opinahjoja, vaan kaikkialla on mahdollista saada ensiluokkaista opetusta. Tämän mahdollistavat suomalaiset opettajat, joita pidetään yleisesti maailman parhaina. Viime syksynä maassamme astui voimaan myös uusi opetussuunnitelma, joka antaa opettajille nykyistäkin enemmän vapautta. Tulevaisuuden koulussa niin huomattavasti enemmän vielä kuin tänä päivänä niin tehdään asioita yhdessä. Tehdään varmasti enemmän asioita myös luokkahuoneen ulkopuolella. Tehdään asioita myös niin, että opettajat tekee enemmän yhteistyötä keskenään. Esimerkiksi nyt opetussuunnitelmassa olevat nämä laaja-alaisen osaamisen taidot on mun mielestä tosi hyvä askel siihen suuntaan, että niiden avulla lapset ja nuoret kasvavat sellaisiksi ihmisiksi ja aikuisiksi, että he tässä yhteiskunnassa pärjäävät. Mä toivoisin, että koulu avaisi lapsille ja nuorille uusia maailmoja. Näköaloja siitä, että mitä maailmassa on mielenkiintoista ja sytyttäisi sellaista uteliaisuuden kipinää, mikä kantaa sit elämässä kaikenlaisissa vaiheissa. Mä toivon, että meillä edelleen tulevaisuudessakin on semmoinen peruskoulu, joka perustuu tähän tasa-arvoon, perustuu siihen, että meillä on jokainen koulu on huippulaadukas. Mä näen, että koululla on tavallaan niin kuin kaksi
perus semmoista tehtävää. Toinen on se, että me tuodaan se niin kuin tietotaito ja kulttuuriperintö, mitä meillä edellisillä sukupolvilla on uusille sukupolville annettavana. Sitten se toinen tehtävä on se, että miten me annetaan semmoiset taidot, joilla se lapsi ja nuori tosiaan kykenee kohtaamaan sen tulevaisuuden. Kun me eletään semmoista aikaa, jossa tulevaisuus on entistä epävarmempi, jälkimmäisen tehtävän painoarvo kasvaa. Suomalainen peruskoulu on ylpeyden aihe ja on tärkeää, että me pidetään siitä yhdessä huolta. Että huolehditaan siitä, että oppimistulokset kehittyy hyvin, että meillä on jatkossakin maailman parhaat opettajat ja että koulu on sellainen oppijalähtöinen yhteisö, jossa on avoin toimintakulttuuri ja jossa jokainen saa olla oma itsensä.